Vaya, vaya, vaya. Pitäis ei saa yhtään videota, kun sä oot vähän semmonen hyke. Miten mä saan susta mitään videota? Maailman pahin video. Ei saa syödä mun paperi. Noin, mikä se on se makka? Tämmönen ihan mini pieni koira, jolla ei ole häntä. Bajanen, Bajanen. Kukaan ei sua huoli täällä, eikö? Ei mikään ihme, kun sä oot noin kauhean liimakoira. Ei mikään ihme, kukaan ei tämmösiä koiria halua. Ei kukaan halua tämmösiä koiria. Rauhoitu. Noin.